Tervetuloa mukaan suoraan toimintaan ja lokamiehen elämään. Tänään vähän tyhjennellään kaivoja ja niin kuin innasta näkyy, niin vedin tankin täyteen kifusta. Tämä on kyllä ehkä surkein homma ikinä tehdä tässä pelissä. Tulee melkein tappio, kun tätä tekee. No ei ihan, mutta lähestulkoon. Ja seuraava pysähdys on tietysti vielä lokalaitos, että varmasti menetetään rahaa tässä hommassa. Eli nyt on jo mennyt 1,2 000. No joo, kyllä nyt takaisin tekee, jos 4 kaivoa pääsee tyhjentämään, saa pari tonnia käteenkin vielä, mutta kyllä tää niin kuin älyttömän kallista on tehdä tää homma. Eihän tässä ole mitään järkeä. Ja noi peilit ei kyllä vieläkään toimi, mikä on kiva tällään peruuttaessa. Nyt me ainakin osuttiin johon. Toivottavasti se on, no eihän me oltu lähelläkään. Sori, meinas paskat tulla suoraan konttoriin, mutta ei, mä en jaksais sua kuunnella kyllä. Ja tää hitboxi on vieläkin rikki. Tää ärsyttävä toi hitboxi, kun siihen ei osu millään. Joutuu veivaa ja keinuun ja vääntää ja kääntää, että saa edes maksettua. Et jos jotain korjattavaa tässä pelissä on vielä ennen kuin voi kokonaan julkaista, niin tuo ehdottomasti. Ai, me oltiin jo sisällä. Ja tosiaan mulla on täällä uusi modi. Mä saan pumpu käyntiin täältä, käsikaasun täältä. Ei muuta kuin tavarapihalla. Ja sillä välin mä käyn juomassa jossain, missä se kaivo on tuolla. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Onko sä nyt ihan tosissas? Ei jumalauta! Avaan nyt oves! Noni, avaan nyt ne ovet! Ei helvetti! Ei oo todellista! Mitä ihmettä nytte? Ei ois pitänyt jättää tätä kyllä hetkekskään näköjään. Päästäänkö me edes kuskin paikalle? Noni? Varmaan voidaan toi käsi... Tästä on tulossa historian lyhyin jakso, Maisamarkaari. 2 minuuttia pelannut ja mun pinna on aivan katkeamispisteessä. Tää on uskomattomin kuolema, minkä mä oon kyllä kokenut tässä pelissä. Ja mä oon aika monta kuolemaa kokenut. Ja tää vehje on edelleen täällä jumissa. Nyt aletaan ryyppää, nyt vedetään sitten ne perseet. No ei nyt näillä kaljoilla kyllä vedetä niitäkään.